No niin, tervepä terve meikäläisten, nimi on Jon Loks ja tervetuloa uuden video pari. Tämä video aiheena on, että oispa synttärit. Torstai, perjantai, lauantai. 4/4. Tämä on tämmöinen minisarja. Joo, oispa synttärit. Mä odotan synttäreiden innolla, en tiedä miksi. Mut odotamme vaan. Joo, aina se odottaa. Joo. Ai niin, mun on pitänyt muutamat lauluvideot tehdä tuonne laulukanavalle synttäreiksi. Mut en oo jostain syystä tehnyt. En oo edes jostain syystä tehnyt sitä toista puoliskoa tosta synttärishow yksoo. Ensimmäisen olen tehnyt, mutta toisen en oo. Mä olen 3 viikkoa sitten striimannut tonne laulukanavalle. Nyt tässä maaliskuun aikana ollut pientä taukoa, en tiedä miksi. No. Ei voi mitään. Mun ei enää tarvii estää joulukalenteria tonne Joonas Laulun kanavalle tänä vuonna. Koska mä olen tehnyt sen jo niin valmiiksi. Ja siinä on 251 päivää ennen kuin ensimmäinen luukku tulossa. Et, joo. Juu. Pitäis huhtikuussa taas laulaa. Koska laulaminen on kivaa. Vaikka moni ei tykkää mun laulusta, mutta silti. Kyllä. Mitäs varmaan tehdään sitten lauantaina? Jaha. Lauantaina sitten on 12 yhteen ja 2 ja 3 lauluvideoita. Joo, se on synttäripäivän. Että koko päivä tulee sitten videoita tonne YouTube-kanavalle ja laulukanavalle Joonas laulaa. Sunnuntaina pitää tulla koko päivän videoita. Joo, se oli sitten enemmän tehty videoita kuin toi viime vuonna.
Viime vuonna tuli vaan yksi. Saas nää... Kuinka paljon... videoita tulee ensi vuonna? Tuleeko yhtä paljon tän... ääni on... Tuleeko yhtä paljon... videoita kuin tämän vuoden synttäripäivänä? En tiedä. Mutta joo, tämä ensimmäinen jakso on saanut porkki. Joo, sommaro. Tilatkaa, please!